keskustaan. Näin Appelgren vapautuu. Rangaistusaitoista loistava syöttö maalaiselta. Sitten on Petmanin paikka. Ja aivan näin rangaistuksen päättymisen jälkeen Saipa 1-0 johtoon. Hieno kuvio päätteeksi. Ville Petman tekee jo tämän kauden 9. maalinsa. Joten liigan pistepörssissä ennen tätä iltaa 6. ollut Saipa kasvatti. Jatkaa vakuuttavaa, dominoivaa alkusyksyä liiga. Kaselle, jonka laukaus kuitenkin pysähtyy ensimmäiseen S-pelaan. Vielä 10 sekuntia Saipalla YV:tä jälleen. Rikkilä jatkaa viereen. Metsävainio laukoo ja 2-0. Nuutti Viitasalo. Kauden ja uran 4. maali. Saipan 3. ylivoima tänään tuottaa tulosta. 6 sekuntia jää Alexander Ruutun jäähyä jäljelle. Nuutti Viitasalo pääsee aika lailla tyhjiin namuttelemaan toki. Nyt on maalin edustalla trafiikki ja sinne kiekkoa. Westerholm torjuu. Kakkoskiekko putoaa. Se on edelleen pelattavissa. Saipa taistelee. Maali tyhjänä ja nyt kiekko on maalissa. Ässät kaventaa ylivoimalla. Lukemat 1-2. Alexander Ruuttu seuraa tilanteen loppuun asti. Niklas Westerholm taistelee siellä Saipan maalilla. Niin tekee myös koko muu nelikko. Lopulta kiekko Alexander Ruutulle, jonka rystylaukaus yllättää Westerholmin ja Ruutulle kauden paikkaa. Metsävainio seuraa. Teemu Lepaus lähettää kohti maalia ja ylivoima maali. Ässille illan toinen. Teemu Lepaus maalin tekijänä. Lepaus venyttää pisteputkensa 4 ottelun mittaiseksi ja tasoittaa pelin 2-2 kauden 7. maalillaan. Tämä kauden 7. maalistaan Ilves kasvatti. Teemu Lepaus on nyt iskenyt 3. Petman tarjoilee maalin kulmalle. Siinä on Maalahden paikka. Kiekko käy ja tolpassa. Sitten tulee Nick Halloran pienestä kulmasta ja tekee liigauran avausmaalinsa ylivoimalla. Saipa siirtyy jälleen johtoon ja erikoistilainen maalien ilta jatkuu Porissa. 24-vuotias yhdysvaltalaishyökkääjä pelaamatta. Kova taistelu nähdään. Lalonen nostaa kiekon syvään, lähtee itse antamaan painetta. Maalahti sutaisee ränniin. Petman hänet tuplataan kahdella pelaajalla. Kiekko tulee keskialueen. Sevänen luistelukilpailussa Metsävainion kanssa. Metsävainio pääsee kääntämään. Tässä on ratkaisun paikka. Vielä Pirohta rystyllä ujuttaa. Siinä on tämän ottelun ratkaisu. Saipa lähtee maaottelutauon viettoon 2 ottelun voittoputkessa. Minuutti 25 on 3. erää jäljellä.